oon miettinyt miksi vois lähdit täältä. Vaiket kuvitella, et saa enää täällä. Vaiket vieläkin ymmärtää, ymmärrä muistelen, enkä nää sua ympärillä. Miksi sä lähdit niin aikasi? Täällä oli sulle se sun oma paikkasi. Muut taivas se kaikki joskus poistuu. Joka päivä elämässä se vaan toistuu. Aluks ajattelin et se olikin vaan unta, mut sit mustas taivas puskii mun lävitseni tuulta, joka pyyhkäs mukanaan mun sydämestä palasen. Se ilo loppu siihen, jätti tilalle tän kaipauksen. Must tuntuu liian pahalta edes ajatella, et sun näkemisestä saa enää vaan haaveilla. Ei tää oo totta tai en sitä pysty uskoo. Öisin katon ikkunasta ja voi vaan toivoo.